on mulla oikein granaatteja, millä mä voin koittaa ottaa ne pois pelistä. Mutta tota noin niin... Kokeillaan. Ai, nyt se kuoli, jes! Kyllä se pari granaattia ottikin. Wow, miten se tuolta loikkas alas? Huh. Aaaaaa! Se ei ollut kovin iloinen yllätys odottamassa siellä. Oven toisella puolella. Onks tää... Onks tää ase jotenkin... Tää ampuu ihan ihmeellisesti. Tää ku... Onks tää rikki tää ase? Miks tää... Tää ampuu niinku ihan mieletöntä... ...sarjaa, vai onks tää joku erilainen ase sitten? Joo, miten vaan mä en jää tappeleen teidän kanssa turhaan. Vittu! Miks tää ase on näin helvetin outo ampuu? Mikä tässä on vikana? Vittu! Jumalauta! Riddick, et kuole nyt! En mä edes osu tällä mihinkään. Mikä ihme ääliase tämmönen on? Perhana! Se on niinku 14 ammuksen... Onks mulla jotain... parempaa versiota. Ops. Perkele! Noni! Onks täällä vieläkin yksi tyyppi jossain? Nyt... Olis kyllä piru hieno, jos sais kestoa jostain. Mä olisin niinku... vähän sellaista mieltä. Shut up! Sori jätkä, mä en... Hitto, olis pitänyt vaan juosta tännekin, perkele! Miks mä jäin tappeleen? Wooo! Vittu. No ei helvetissäkään kyllä näytä. Kestoo, mä tarviin, anna. Ihanaa, loistavaa. Pistää sinne toinenkin... tommonen... Eiks mulla enempää niitä helvetin... Perse! Pääseekö täältä... Pääsee onneksi. Oh. Aista kyrpä! Ovi auki.
Mitäs ton toisen oven takaa löytyy? Aaaaaa! Aaaaaa! Oikeesti peli, ime munaa! Vittu! Miten sä kuvit... Oi ei! Aaaaaa! Ai! Onks mun mahdollista rikkoa tätä mitenkään? Pystyks mä aiheuttaa siihen vahinkoon? Ai! Vittu, Riddickin aivot levis pitkin lattiaa, perkele! Okei, eli... Älä avaat kakkosove. Mennään tohon suuntaan. Jumalauta oikeesti. Mä muistaisin... Mulla on selkeä muistikuva, että niinku, no, tuolta isolta vehkeeltä saa sen ton... Sen aseen. Jotenkin. Kiipeä, perkele. No vittu, kiipeä, perkeleen ääliö. No kyllä mulla on pieni idea. Kyllä se on. Kuka vittu teillä ampuu koko aika? Yes! Tänne se! Aa, toi tyyppi. Niitä ei parane tappaa, koska ne pitää noin... ne alienit ulkona. Paljon mulla on 4000, jees. Kyllä tällä yksi saatanan... robotti puto. No niin, ovi auki. Okei. Oi. Tapaan itteni tässä kyllä ennemmin. Ehkä taas muuten...